Moi ja tervetuloa mukaan. Nyt on käsillä odotettu hetki, päästään katsomaan ihan tuoretta kisavideota koti Suomesta. Mä oon Mika Ylisaukko ja mun kanssa studiossa tänään Mikko Vamos-Kaikkonen. Moro moro kaikille vaan munkin puolesta ja oikeinkin mukava päästä kattoon tätä trilleriä nyt, että miten tässä sitten käy. Kyllä vaan, eli käsittelyssä Naamivaara Open viime vuodelta. Tyypillisesti kevätkisa, joka nyt tällä kertaa jouduttiin pelaamaan syksyllä. Ei kuitenkaan kärsitty olosuhteissa, sillä kisapäivälle sattui melkein plus 15 lämmintä ja kaikki ne aika kiva sää. Joo, niinhän tuo näyttää, että vähän aurinko tuossa porottaa, niin ei varmaan voi kelejä ainakaan syöttää, jos ei putti mene pönttöön. Kyllä. Eli tänään meidän avoimen sarjan kärkikortissa on tosi tuttuja pelaajia. Kiva päästä katsoa, miten käy, ja kisasta on tosiaan kulunut jo sen verran aikaa, että kukaan ei varmaan muista, mitä siellä on tapahtunut. Ensimmäisen kierroksen jälkeen kärjessä Jarno Japi Pistokoski Oulusta pelasi 6 alle, aika vahvaa suorittamista. Jaetulla toisella sijalla Aku Tervo ja Jani Halonen 5 alle, ja neljäntenä kärkikortissa Samuel Rekinä. Joo, tässä on mulla ainakin 3 seurakaveria löytyy, Japi, Aku ja Rekilän poika, niin ihan siisti päästä katsoa, että miten ne suoriutuu tässä. Kyllä vaan, ja tosiaan Janihan oli sitten Rovaniemen edustus tässä kortissa. Ja ykkösväylä, aina tällainen pikkusen kinkkinen aloitus mun mielestä. Joo, mä oon ihan samaa mieltä, että ei ole missään nimessä mikään ihan easy birdie, että haastava saada semmoinen tiukka taitto sinne oikealle päkkärillä, ja harvalla riittää se kämmen sinne perille asti, niin saapa nähdä, mitä ne jätkät tarjoaa. Joskus tässä näkee myös, että pelataan uksilla tuo oikein metä yli, mutta tässä kortissa ei varmaan Rekilää lukuun ottamatta sellaista kukaan yritä. Japilla taitaa olla Essence, eli kohtuu alivakkaa kiekko ja aika sairas heitto. Aika tylysti parkki. Aivan loistava suoritus. Akulla on sitten taas nytten Dessu käessä. Mä oletan, että on varmaan aika alivakaa, koska lähtee hakemaan sitä, että... Menikin suoraan metään päälle. Niin, en tiedä, hakeeko semmoista flexiä. Se on kyllä vähän harvinaisempi jotkut silleen. Jotkut tekee sitä, kyllä. Ei huono. Tuli vähän vasemmalle liikaa. Nyt on tuossa muutaman 6 takana. Ei ole varmaan oikein puhdas putti. Niin... Joo. Janilla Antsalinja. Essensellä heitti myös. Nyt ei kyllä nähty ihan, että mihin pääty. Okei. Okay. Samuel Rekilähän edustaa Prodigy Street-tiimiä. Nyt menee greenille pikkasen vaan oikealle. Mutta varsin hyvännäköinen heitto. Ja oli F5:llä siinä Samuelin heitto. Joo. Se kuulostaa semmoiselta, mitä jengi varmaan tähän saattaisi tarjotakin, joku alivakkaampi midar. Fairway driver siis. Joo, juuri näin. Okei, nyt on jotakin aika mielenkiintoista. Se olisi ollut ehkä vähän jo lottovoitto, jos tuo olisi mennyt pönttöön. Selvästi on reenattu noita turpaa, kun lähti noin puhtaasti. Joo. No Janilla on ihan kohtuullinen puttipaikka. Vähän oksia haitolla, mutta tuo nyt on ihan tehtävissä kuitenkin. Aivan! No. Mitä ihmettä! Häh. Samuel laittaa kuitenkin vahvan sisään, mutta oli kyllä Janilla osuma täysin keskelle, mutta oli vissiin sen verran kovaa, että tuli sitten putkesta ulos. Joo, oli kyllä vähän tyly. Mutta hyvät tavaukset kyllä kaikilta, että kyllä. Harvoin näkee tässä niin kuin näin paljon näitä green-hittejä. Joo, yleensä aina joku sinne päätyy vähän mörrin puolelle. Japilta kliininen nosto kakkonen. Kyllä, bullseye. Joo, mä kaikkien muiden kanssa on tullut pelattua jonkun verran, mutta Jani on vähän semmonen, että en ole hänen kanssa ihan hirveästi pelannut, niin ihan mielenkiintoinen nähdä, että... Erittäin rentoja ja mukavia kavereita koko porukka, että varmasti niin kuin, siitä huolimatta mitä tapahtuu radalla, niin kaikilla juttua riittää. Kyllä. Kakkosväylä on lyhyt, aika kapea aukko, mihin pitäisi osua ja lopussa sitten tiukasti vasemmalle. Käytännössä kohtuullisen hidas ja ylivakaa kiekko pelissä ja pyritään vaan osumaan aukko. Kyllä. Ja ei ole mikään hirveän pitkä heitto, eli se pitää tulla aika jyrkästi aika niin kuin aikaisessa vaiheessa. Kyllä. Japi lähtee tähän kaattorilla tarjoilemaan, mikä on aika hyvä valinta minusta. Tosi ylivakkaa, midari. Kyllä, ja osuu täysin puhtaasti siihen aukkoon, siihen pikkasen kympi ulkopuolelle. Samuel Rekilä samantyyppinen idea, tosi ylivakaa A2, mutta missaa. Linjan menee sieltä vara-aukosta ja kopsii johonkin puuhun. Mutta jää paarin peleille.
Ja Aku taas sitten jokeria tarjoaa tähän, eli se on kans ihan hyvä vaihtoehto tähän. Varaa välistä oikealta etenee, taisi mennä vähän liian pitkälle. Kyllä, tuokaa ei ole hirveän hyvä paikka, mutta sieltä kuitenkin semmoisen niin yleensä helpon kolmosen joo. Tekee. Jonkun verran noitakin näkee kyllä, että jengi pikkusen liian lujaa vettää tuohon. Janilla on PA kolmonen, tosi smoothi, loiva hyseeri. Hyvä ringissä, lienee joku seiskan putti todennäköisesti. Kyllä, kyllä. Tuokin aika tatsi, että lähtee tuollaisella suorahkolla putterilla heittämään, että mä itse tykkään käyttää paljon jyrempää. Joo, samaa mieltä, että tämä on oikeasti on muutenkin aika tatsi avaus, että ei ole minusta läheskään niin helppo, mitä saattaisi näyttää, 67 metriä joo. Lyhyt väylä, niin ei tämä nyt hirveästi pöröjä kuitenkaan jengi ota. 15 putti, en tiedä, jotenkin oli vähän sen näköinen, että ei välttämättä ollut sellaista linjaa edes, mistä olisi pystynyt kunnolla yrittämään. Japilla oli linja keskelle alapeltiä. Tuossa tuo rinne jatkuu tavallaan tuon korin takana sitten, että et ei sitä mielellään ainakaan niin kuin ohiputtaisi, että se menee sitten heti 6 metriin. Joo, kyllä, kyllä, ellei pidemmällekin jopa. Siellä joku shakeri korilla odottaa. Oikea alakulma, mutta kaikki lasketaan. Kyllä, kyllä. Vitosen lyhyt putti. Hyvä. Tässä vaiheessa kierrosta vielä joutuu ehkä vähän miettimään noitakin. Eikä missään nimessä tietenkään sitten passaa missä tässä menee heti korvien väliin. Kyllä, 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 kyllä. En tiedä miten paljon muutenkin jätkillä on kamerakorttikokemusta, että se voi aina tuoda semmoisen oman pienen mausteen siihen joo, tekemiseen. Sen mä tiedän, että Japi on ollut kameroiden edessä ennenkin, mutta muista kaverista ei ole niin varmuutta. Kolmos väylä. 76 metriä, ei kuulosta pitkältä, mutta noustaa ylämäkeen jonkun verran. Ja varsinainen väylä on kohtuullisen kapea, että kovakätiset yleensä heittää yli. Joo, isoa hysseä varmaan nyt jätkät tässä tarjoaa, että pikkusen ehkä pitää uija sieltä läpi, että tulee silleen. Mitä enemmän kättä, sitä korkeammalta sä voit sen hakee. Joo, toi menee ehkä vähän liian läheltä. Feidaako liikaa? Vähän. No ei hirveesti kuitenkaan. Mut jo ehkä jonkunlainen puttipaikka siinä. Heitti rekoililla. Jani pelaa tän kisan mixed backillä. Japillakin joku nopea kiekko. Joo, Dessu. Eli hysseä on varmastikin tulossa. Nyt on hyvän näköinen linja. Nyt on tosi hyvän näköinen linja. Ainakin muistikuvien mukaan. Kyllä, aivan kyllä. Loistava. Tämäkin on mun mielestä sellainen vähän jopa bonusbirdi, koska mulla nyt ei ole heittomittaa ihan yhtä paljon kuin niinku näillä kavereilla. Joo. Nyt menee, nyt oli toi, niinku, toi heikko puoli siinä, että jos lähtee isoa hyssää, niin se ei saa kyllä sitten karata liian aikaisin kädestä, koska tuolla vasemmalla ei ole hyviä paikkoja. Joo, kyllä Regilölläkin tehoja löytyy, tuli varmasti missi hänelle, että mä tuli vettä, akulla kyllä. Todella korkea, tämäkin taitaa mennä vähän vasemmalle. Joo. Joo. Se pitäisi kuitenkin vähän uija sieltä kauempaa, mutta sitten se vaatii vähän sitä tuuria, että se tulee niiden oksien läpi. Että. Mutta sitten nämä on tämmöisiä nämä paikat täällä vasemmalla, niin et nämä halua tännekään. Että. Siinä mielessä. Sehän nice. Oli hieno suoritus. Hyvä scramble. Ja miten sitten Samuel ihan. Rekilä? Mä en näe edes kori. Aika hyvä koitto. Siistiä. Mutta varmaan muistaa ensi kerralla, että ei heitetä vasemman. Janilla on ihan hyvän näköinen linja kuitenkin. Kyllä. Oi vitsi. Ai. Siinä on pari puttia ollut. Ja toinen oli hyvä keskeltä ulos. Toinen vähän matala. Nyt olisi ollut niinku liekki startin poikasta muuta. Kyllä. Japille hyvä birdie. Japille easyä homma. Saanut aika hyvän startin tälle kierrokselle nyt, ja kun kärkiasemassa oli, niin vaikuttaa hyvältä. Joo, kyllä se on mukava, jos kilpailua johtaa, niin saa vielä vähän siihen sitä ekstra kaulaa, niin kyllä se rentouttaa sitä peliä huomattavasti. Kyllä. Siirrytään väylälle 4. Ensimmäinen par nelonen tällä radalla. Ei mikään kauhean pitkä, mutta sellainen, että pitäisi tuolla avauksella saada kohtuullisen tarkka sijoitus noin
85 metriä ennen tota Mandoa, joka on kierrettävä vasemmalta. Ja tosiaan Auttihan meillä on pelissä koko matka vasemmalla ja korin takana. Että jos hölmöilee, niin voi ottaa lukua, mutta ei tietenkään pitäisi. Joo. Kyllä mä sanoisin, että tyypillinen peli tähän on semmonen se perus 80 hysse, josta lähdetään jatkaan. Mä toivoisin, että joku hakisi pikkusen semmoista bonusekstraa. Vähän niinku haettais Eagle-mestoja, mutta on se vähän iso riski ehkä, että Japikin painaa vaan fireillä tässä. Joo, ei tässä vaiheessa kierrosta vielä lähdetä ottaa hirveän isoja riskejä. Joku kova kämmenmies tosta tietysti voisi painaa. Oikeakätinen kämmenmies suo heti Mando ympäri. Joo, ja tässähän on tosiaan tuo rautamööpeli tuolla aika hyvin hyssen linjalla. Että... Joo, jos se lähtee liian pitkälle se hysse, niin saattaa osua tuohon sähkö. Ahaa, nyt tulee upsi. Aivan, joo. Rekillähän on tosi hyvä heittää upsia. Heittää niinku päälle 100 metriä helposti, niin sinänsä ei yllätä. Joo, niitä vaan niinku vähän harvemmin kuitenkin tähän välään näkee. Tuokin olisi tullut aika hyvin, että otti aika korkealla puihin, että olisi varmaan jatkanut vielä montakymmentä metriä. Joo, mutta se on edelleen ihan birdie-paikoilla. Siinä näytti tulevan siihen lähelle droppariin. Joo. Aku kans fireillä. Nyt menee kans lähelle sitä... Joku pikku ääni kuuluu, mutta osuu siihen sähkö. Sähkölinjan tukirakennelmaan osuu ja nyt on sitten taas nyt on hankala linja. Joo, tää on tekemätön paikka sitten ainakin birdin kannalta. Et tässä pitää vaan heittää väliheitto tonne ja lähteä jatkaa. Ihan hyvältä näytti. Virhettä ei haluaisi kyllä tehdä, mutta aika monesti itsekin on tuolta löytänyt itse. Ja Japikin on liikaa oikealla. Tässä ei oikeastaan ole enää oikein niin kuin kunnollisia birdisaumoja paitsi. Kaunis heitto. Tuli kyllä aika pitkälle toi Antsa. Tuli ihan greenille asti, kameramiehen jalakoihin. Kyllä. Yllättävän pitkälle. Huippuheitto. Oliko tää nyt, tää oli avaus kuitenkin tässä, että tää ei oo tässä dropparilla, ei oo. Mun mielestä se avaus tuli mun mielestä tähän. Oi. Nyt karkas vähän oikealle, mutta etenee yllättävän hyvin. Joo, meni läpi kyllä kaikista. Ja inbounds. Kyllä. Ei huono. Ei lainkaan huono. Tähän tuli tosiaan se rekilä upsi alas. Tässä olisi tuommoinen niin kuin selkäpäin heitto myös tällä toisella puolella, mutta valitsee kämmenen. Mama. Ei edeen. Toi kämmenkin on paha siitä mielessä, että se vähän sitten feidaa tuonne oikealle kohti kyllä, sitä auttia. Niin nyt on myös semmoinen vähän kuumottavan näköinen mesto, että en tiedä heittäisinkö kämmentä, mutta hän tietää. Pelti! What gives? Heitti PA kolmosella sen fore. Aha, okei. Okay. Aika tekninen. Siitä kans aku. Anteeksi, tarkena A2, my bad. Okei, okay, joo. No niin, pörröpaikkaa. Kympin putti, pieni alamäki. Kyllä. Oho. Nyt on virallisesti vahva aloitus kierroksella. Liekeis. Kyllä. Oi vitsi, että on taas niin lähellä. On ollut kyllä Janilla lähes perfektiä. Mm. No se ei valitettavasti ollut kyllä ihan perfect. Akulla pikkasen hitaamman puoleinen startti toistaiseksi. Joo, nyt on täällä pokiputti. Noin. Vähän vasemmalle alas, mutta jää. Kyllähän tuohon väylään tietysti se bogi tulee, jos joutuu pikkasen skrämpläilemaan ja se avaus selvästikään ei ollut niin kuin hyvillä paikoilla. Joo, kyllä se näin on, että jos se vaatii sen, että sun pitää se kakkonen vielä sijoittaa siihen aukolle, niin se on jo birdi heti poissa ja sitten pitää vielä onnistua siihen paariin, niin ei sen näin kovin vaikeeta se bogi ottaa. Väylä numero 5. Ylämäkeen taas muistaakseni 5 metriä, mittaa 85. Tää, jos mikä on semmoisen vasenkätisen iso hysse tai sitten oikeakätiselle kova kämmenheitto. Mm. Että muutoin sitten joutuu jotain alivakaata väylädriveria kääntää yli ja Auttihan meillä on koko matka vasemmalla. Joo. Mut kuitenkin niinku ihan otettavissa oleva birdie. Joo, kyllä tämä haluaa avata rinkiin, mutta se on se päkkäri Antsa vähän semmonen, että se pikkusen melkein pitää tosta nuolla sisäkurvia, että... Aika että korkee. Niin kuin tääkin taitaa mennä nyt kyllä vähän liian sisältä, mutta tulee läpi sieltä. Tulee putille. Taisi olla essence taas, eli sama mikä ykkösväylä. Joo. Alivakaata. Janilla lähtee myös essence.
varmaan kans sisäkulmiin. Tämäkin on noin korkee. Eiku se meni kuitenkin väylää pitkin, se tuli ihan hyvin. Hyvä, hyvä. Vähän lyhyt, mutta... No mä ite tykkään heittää vähän matalampaa linjaa alivakailla väyliksen. Joo. Nyt on sitten kämmenellä... Tää vaatii potkua ainakin. 400 Glimmer D1. Vaikuttaa... Toi on safety-peli, jos se tulee siis sisälle. Lähti kyllä vähän liikaa vähän... vasemmalle. Oi oi, meikä ihan kujalla näissä spiikeissä koko ajan autissa silloin, kun on safetyä. Se olisi kaivannut sitä ilmaa alle vähän enemmän. Joo, olisiko vähän tuuli painanut sitten? Näytti ihan hyvältä, kun lähti. Taitaa olla väylädriveri akullakin nyt kädessä. Oh, oh. Tämä stallaa. Nyt on menossa autti. Joo. Tuo on sellainen virhe, että ei... Tietysti se autti on pelissä, mutta ei, niin kuin, ei passaisi kyllä. Se on aika paha virhe mun mielestä heittää tuossa autti. Joo, se oli Akula FD. Näytti olevan vielä se C-linja, eli varmaan vähän ylivakaampi kiekko. Niin ei vaan tullut tarpeeksi sitä antsaa siihen. Nyt on vakaa A2. Osuu laitteeseen. Se oli jo toinen kämmen. Äskeisellä välillä kans alarantaan kämmen. Aika kova. Nyt on sitten baarisevin paikka tästä. Pitkä putti. Ei tänään. Joo, on ollut kyllä Akulla vaikea startti. Japilla puolestaan ei. Tässä olisi taas birdin paikka. Siellä kympin reunamilla. Nyt olisi kyllä aika kova. No ei, ei osunut tällä kertaa. Metri ei kaikki sentään. Joko nyt Jani avaisi birdi-taulukkoon? Joo, no. Chancea on ollut. Kyllä! Noin. Hieno putti. Tämä on nätti tuo spiniputti. Niin on, niin on. Se lähtee jotenkin matalalta ja koko ajan liitää samalla korkeudella. Niin smoothin näköön. Joo, niin tämä on kiva katsoa, kun itse ei osaa tuommoista. Joo, en kyllä mäkään. Mutta Jani osalta 5 väylää pari alle on sekin on niin kuin mun mielestä ihan on. Hyvä start. Se on tosi hyvä start. Ja kun ajattelee, että kuinka monta kertaa on ollut niin kuin birdi paikoilla, ja sitten ne putit ei vaan ole mennyt. Joo, joo. Mutta jos tästä eteenpäin menee, niin hyvä tulee. Ehdottomasti, ehdottomasti. Elää tee noin! Huhhuh, tuplabogi tohon väylään on pikkusen liikaa. Pieni vahinko tapaturma siihen. Oi, oi, oi. Sitten on vaikeampaa väylää luvassa. 100 metriä eteenpäin ja 5 metriä ylöspäin. Autti koko ajan, koko matka vasemmalla, vahvasti pelissä. Jos avaus menee auttiin, niin jatketaan dropparilta ja siitäkin on vielä 70 korille. Tämä, jos mikä on mun näkökulmasta bonusbirdi. Ja optiona on kovakätisillä vetää tosi iso hysse tuolta oikealta puiden yli. En osaa sanoa, tullaanko nyt sitä näkemään. Joo, kyllä se iso hysse, niin se on jo niinku oikeasti pitää olla todella kova, että se tulee perille. Et varmaan semmoista niinku fleksiä tuosta keskikäpistä, niin se on se ainut tapa, miten oikeasti voi perille päästä. Mutta sitten tulee feidin myötä riskinä se autti. Joo, Jani pelasi Dessulla nyt sitten varmaan vähän alivakaa, että tavallaan niinku safetasi ton autin pois pelistä sillä alivakaalla kiekolla ja se nyt karkasi sitten pahasti oikealle. Mutta sieltä voi sen paarin tehdä ihan hyvin. Joo, Japilla kans Dessu. Hyssepeli on fiksu tähän, ei mene perille, en usko ainakaan, mutta on hyvällä mestalla ja varma paari. Niin... Joo, ei ota riskiä sen autin suhteen ja pelaa sitä kolmesta siellä. Joo, se on se mitä tuossa tilanteessa pitää tehdä. Kyllä. Taitaa lähteä yli myös Samuel. D2:lla. Kyllä. Ui, nyt kyllä on aika tiukka. Se taitaa mennä autti. Kyllä. Joo. Näytti siltä, että tehoja olisi voinut olla, mutta nousi vähän liian korkealle, niin pääsi sitten liikaa vasemmalle. Olisiko Akulla tehoja heittää oikealta yli? No en tiedä, kyllä se vaatii aika hullun potkun, mutta se hyvin tuo lähti kyllä. Olisiko ei tuossa siinä. Oikealta, tiedätkö, sivutuuli, että se kannattaa. Varmaan, vähän. Voi olla. DD3:lla. Aika hyvä. Se on melkein ringissä. Se on oikein 12. Hyvä hysselle kyllä, joo. Ja nyt sitten rekillä dropparilta. Tästäkin nousee vielä monta metriä ylöspäin. Joo, todellakin. Onpa nätti heitto tosta dropparilta. P-Model S. Hieno heitto. Hyvin rinkiin. Siinä on nice. 6 metriä jäljellä. Ei tuo putterilla ihan kimiä tosta heittää kuitenkaan. Kyllä.
Nyt heitetään siis suoraan outtia kohti. Olisiko Gator? Todella hyvä. Todella hyvä heitto. Kyllä, kyllä. Jaha, Jani on jossakin oikealla. Nyt heitetään myös suoraan outtia kohti. Rinkiin, mutta pikkasen. Mm-hmm. Tossa helposti niin kuin jää sitä tehoa pois, kun sä tiedät, että se outti on sillä 8 metriä korin takana, niin ei siihen viitti kovin kovaa sitä. Pörö. Tosi hyvä haku. Siinä olisi ollut kyllä akulla nyt. Olisi pörö maistunut tuon äskeisen jälkeen. Pitkä paarputti. Oi! Mm. Ei ah, miten lähellä taas. Vitsi, siinä on ollut kyllä monta semmoista läheltä piti tilannetta. Rekillä sitten nyt olisi tärkeä pokiputti sen. Ai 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 ai, pikkasen matala. Joo. Ei voi mitään. Kuulostaa, että pikkasen tuulen vireettä, mutta ei sitä nyt voi oikein tuulen piikkiinkään laittaa tuolta etäisyydeltä. Mm. Haluaisi saattaa vettä. Aa! Se oli se pieni sateenuhka ilmassa ja nyt se näköjään tuli sitten niskaan. Joo. Japi varmasti kyllä täysin keskellä. Ja sitten kompuroi. Koitahan nyt selvittää. Erittäin hyvä paari siinä kohtaa. Mä sanoisin, että tää on kuitenkin yksi radan haastavimpia väyliä. Joo, kyllä se jos tästä paarilla selviää, niin ei se harmita yhtään. Itse asiassa radan toiseksi vaikein väylä keskiarvolla 3.6 ja avoin, siis pelkästään avoimen sarjan osalta. Okei, okei. 6 heitto. Kuulostaa aika paikkansa pitävältä. Joo, sen verran epävakaa sää, että tuli tuo pieni sadekuuro tuossa niskaan ja tuota. Siirrytään väylälle numero 7. 142 metriä, par 4, reilu ylämäkeen koko matka ja matkan varrella 3 kappaletta hazardisaaria, joista viimesi on ihan tuossa greenin vieressä, kori tämän vaaran korkeimmalla kohdalla. Periaatteessa pitäisi olla ihan hyvin otettavissa oleva birdie, mutta pitää kuitenkin ensin sijoittaa se avaus hyvään paikkaan. Kyllä vaan. Pitkää avausta varmaan ton ekaan hazardisaaren yli olisi semmonen hyvä mesta. Ahaa, Japi hakee tuosta käpistä. No mikspä ei. Jotkut hakee myös sitä hysseä tuolta oikealta. En tiedä kumpi on suositumpi. Tää on aika pitkä heitto. Noin kovaa ylämäkeä. Ollaan selvästi putterilähäärillä. Tähän tulee nyt kyllä vettä tuo. Olisiko pieni vastatuuli, kun akukin hakee tuolta vasenta puolta. Nyt flippaa liikaa. Näyttää tuo keli kyllä aika mielenkiintoisen. Yhtäkkiä ollaankin sitten jonkunlaisen myrskyn keskellä. Rupes tulemaan vettä ihan reilusti. Oi. Silloin pitää pelata nopeesti. Jani feidaa vähän vasempaan, mutta se on kuitenkin ihan pelissä edelleen. Se oli rekoililla heitetty se heitto. Joo, nyt tulee kyllä vettä. Aivan hirveesti. Mä en edes muistanut, että tää oli tälleen tää keli. Tää varmaan vähän tälleen niinku ailahteille, et se sitten paranee tota. Rekilällä D2 taivaalla. Menikö se yli siitä? Meni. Joo, se on suurin, siinä näytti olemassa 50 toloppa. Ja tästä on nyt tuota Janilla sitten selvä hysselähärin paikka, että mä kiertäisin tuolta oikealta, mutta Jani heittää näköjään suoraan. Ja hyvin heittääkin ainakin näin äkkiseltään katsottu. Kyllä se suoraan koria kohti meni. Nyt ei nähty, että kuinka lähellä. Mites se Mika, jos meillä on tota vähän uudempia katsojia täällä, niin mites tuo hazardi versus normi OB-sääntö? Niin? Se on hyvä mainita, eli jos joku heittää hazardi, niin sitten jatketaan peliä sieltä, missä kiekko on, mutta siihen tulee sitten yksi rankku päälle. Ja tässä akulla on lähestyminen, on vähän niin kuin liikaa oikealla. Näyttäisi kuitenkin ihan hyvältä toi heitto, mutta toi kriini ja toi korin paikka on sellainen, että tästä suunnasta lähestyttäessä ei missään nimessä saa heittää liian pitkälle. Joo, ja tää tekee nimenomaan tästä, meni se läpi siltä, vai menikö? Meni, vai se meni? Meni ihan kohtu, varmaan 5 metriä. Mutta tässä on nyt, niin kuin tässä putkitilanteessa se tulee jonkun verran peliin tuohon hazardialueen, niin se tekee tästä vähän kuumottavammasta. Ja koska meillä on taas tuulinen sää ja nyt putataan suoraan ylöspäin. Niin radan korkeimmalle korille. Kyllä, tää on usein tosi tuulinen paikka. Mä oon nyt se on laskussa, mä en enää tiedä yhtään, mutta sieltähän tuli birdie. Joo, se oli nätti lähäri. No niin, se meni siis vaan pikkasen pitkäksi, mutta se ei tossa tilanteessa haitannut sieltä. Ja nyt paistaa aurinko. Ja trooppinen syysmyrsky on ohitse. Kyllä, yhden valan aikana. Ui, hyvä sieltä. Birdie, pikkasen ylös putti, mutta ei haittaa. Jätseri ottaa kopin.
Ja Akulle par. Se oli birdiputti siis. Japilla hyvä start. Siinähän oli tapahtumia. Joo. Sitten väylälle 8. Tää on yksi niitä ihan alkuperäisiä väyliä tällä radalla, jota ei ole muutettu millään tavalla. Ensin Mando kierrettävä oikealta ja sitten kokonaisuudessaan droppia 12 metriä alaspäin ja kori on tuolla tavalla tuossa rinteessä, että ohi ei missään nimessä saa puttailla. Jälleen vähän sellainen bonusbirdi henkinen, että paari on ihan hyvä tulos tuolle väylälle. No joo. Katsotaanpa miten. Tää on kyllä, mä en oikeastaan osaa sanoa, että mikä tässä on se fiksuin peli. Että onko se semmonen liitävä midari vai onko se vaan joku jyrkkä drive, joka tippuu sinne. Toi taisi olla siis Firebird. Jotkuhan heittää jopilta oikealta yli, mutta mun mielestä se linja on sellainen matala midari, liitävä midarihyssä. Joo. Niin kuin, joka tulee sitten loivalla feidillä korille. Joo, se on se aukko varmaan vähän siinä niin kuin aiemmin sitten, että vasemmassa reunassa. Joo. Mitä? Sellaiset skipit korin taakse, mutta näytti, että olisi jopa 5 metrissä. Olipa hyvä heitto. FX2, tuuli riepottelee niin sitä kiekkoa niin kyllä kovasti. Tuo on juuri siinä kohtaa, että on niin kuin joku 25 metriä alamäkeen korille, niin siitä vaan lay-uppia sitten suunnitellaan. Joo. Jyrkkä hysselinja, mutta tuuli painaa kyllä alas. Tuo voi olla ihan... Joo, toki oli Akulla itse asiassa dessu, eli pikkusen nopeampi kiekko, mutta ei se mitään, jos se ui siitä läpi. Reki lähetti paljon pidemmälle, kun mä kuvittelin, että ei joudu alamäkeen lähestyä. Tässä on kans kriittinen tuo kriini. Ei näytä kyllä tässä niin helpolta. Tämähän, tästähän niin kuin ei runata. Se on niin kuin selvä asia. Joo, Janikin laittaa vaan nätisti alle. Tästä lujaa putti ohi, niin 20-30. Joo, kyllä. Jossain. Japilla sama juttu, että ei. Sitä kun on johtoasemassa, niin ei auta. No. Voi ei. Ei. Tolopasta ulos. Se oli birdiputti vissi. Oli, kyllä. Nyt vastustaa ja vähän koriikki kyllä. Voi ei. Se on aina ikävä nähdä tuommoista, mutta täytyy sanoa, että se oli kyllä tosi kova putti tosi läheltä. Joo, mut suoritus oli hyvä, siinä ei mitään. Joo. No. Tää tuohon. Joo. Hyvä putti. Ihan se on joskus sellaista, että kun ei kule, niin sitten se vastustaa. Mm. Väylä 9. Aika varmasti yksi radan vaikeimpia väyliä. Näyttää olevan keskiarvotulos 3,5 heittoa. Pitkä par 3 alamäkeen. Auttia toi sähköpömpeli ympärillä oikealla ja sitten myös tuolla takana. Mikäli heittää autti, niin käytettävissä on tuo vapaavalintainen droppari. Japi lähtee hakemaan varmasti kovalla heitolla greenille. Joo, dessua kädessä. Nyt pitäisi vähän taittaa. Mä luulen, että tässä on vastatuuli. Tuo käänti paljon yli, mutta jos on jyrkkä feidi, tulee jotakunkin peleille, joo, mutta pikkasen liikaa oikealla, niin tuossa on noi pensaat sitten haitolla. Joo, nuo sähkölinjan nuo tolpat, niin ne oli muistaakseni autissa, eikö näin kyllä ollut? Kyllä, näin on. Eli jos sä niihin osuut, niin aika varmasti toi on horrori. Nyt näyttää pahalta. Hyvin huudettu fore sinne, siellä nimittäin on eräs toinen. Meikä oli varmaan siellä pelaamassa. Muistelisin näin. Mutta joo, niin kuin sanoit, että radan vaikeimpia, vai oliko se vaikein? Kolmanneksi vaikein, mutta ehdottomasti hienoimpia väylitetään. Tässä on niin kuin oikeasti siisti lähteä liidättämään tuolta alaspäin sitten, jos ei mikään myrskykeli ole. Ja nyt oli nätti heitto rekiltäkin. Olipa kyllä hieno veto. D2:lla pelasi ton. Katsotaan sieltä. Tämä on tosiaan kyllä, niin kuin, tykkään itse tuosta, että päästään heittämään pitkään. Alamme keskeltä siitä, hieno. Mutta se, että sulla pitää olla tosi vahva luottamus ja kontrolli siihen kiekkoon, koska heitetään noin iso alamäke, että se ei missään nimessä saa karata oikealle. Joo. Ja aika paljon tässä jengi, jolla ei sitten riitä se käsi perille asti. Tämä vaatii varmaan jonkun 120 ehkä, 125. Niin pelaa vaan sitten vakkaammalla safetyn tuohon vasempaan laitaan ja ottaa sen paarin pois. Kyllä, nyt kääntää vähän oikealle, mutta voisi tulla edelleen peliin. Joo. Ei tuu. Tässä oli droppari, eikö vaan? Joo, se on tuota PDG ja normisäännöt, että vapaa-valintainen droppari. Varmaan jokerilla tästä.
aika hyvä. Joo, ja tuohon vasempaan ei ole huono ländä. Tässä oli muistaakseni aika semmoinen vastapallo. Että joo. Siitä pystyy. Tämä ei näytä kovin... Jani on jossakin kaukana oikealla. Ai kun niin, tämä oli tämä avaus, mikä meni aivan flippas yli. Joo, joo, kyllä, kyllä. Heitto on nyt ehkä 30 korilta voisin veikata. Joo, se varmaan olikin paari jo sitten pelattu ulos tuossa vaiheessa. Japila pöydi, chanssi joo, ehkä. Mutta on kuitenkin yli kympissä ja jäi tuohon puskien keskelle. Pääs kuitenkin sieltä tuommoisen ihan hyvän koiton laittaa. Nyt on Jani siellä ylämään puolella spiniputilla. Ei huono. Mm. Siihen nostolle sellainen pikkasen varovainen, ettei nyt ainakaan enempää lukua oteta tähän. Räkilä veti tähän. Kyllä. Nice. Nyt sisään. Aivan loistavaa. Sillä otettiin 1.5 heittoa fieldiin. Kyllä. Hyvä Samuel. Kyllä. Akula bogiputti. Niin joo. No nyt osuu hyvin keskellä. Ja Janilla kans taisi bogi nyt sitten tulla. Mutta se oli aika selkeä sieltä mestasta, ettei sieltä... Joo, se oli niin pahassa mörrissä, että sieltä ei ollut enää oikein muuta. Jollakin ihmetempulla olisi ehkä voinut päästä, mutta nyt kävi näin, mikä on hyvin tyypillinen tapaus tuo. Eli etuisin jälkeen Japi Pistokoski on vahvistanut asemansa johdossa selvästi. Toisena Jani Halonen 4 heittoa perässä. Sitten meillä on noussut jopa neljännestä kortista Henri Sirniö. Pelannut 3 alle etuisin ja jaetulle 3. sijalle. Hienoa. Ja tosiaan Aku on sitten tippunut tuonne listalla vähän alaspäin. Kyllä. Mutta mepä palaamme hetken kuluttua sitten takaisin merkeissä. Tulkaahan tekin mukaan. Hei hei!